Joo. Saan nyt tavallisia käyttöjä kuvata, mutta feilejä ei maksaa. Nyt on paha. Mitä se on? Se on vähän. Et oo saanut sanoa mitään jo. Ei. 5 tonnia ja 5 vai 10 pistettä ois saanut. Tästä tulee. No mitä siellä? Ollaan taas sisällä. Moi. Ei nyt sentään. Teekö se nyt noin? Perhana, jos mä vetäisin tästä 200. Oi. 180 flippi. Kellot soi sopivasti kun niskaa tässä maassa. Sun hautoja sit taitaa ollakin. Niin taitaa. Joo, niin. Saako täällä olla? Saa. Mä luulen, että se menee feilospuolella. Hei! Come on. Voiko sitä autosta ottaa kiinni? Voi. Hei, jos ajo. Sun pitää panna ylänuoto niiden pesässä. Päästä irti! Lövin Keimareen. No, se oli hieno. Nyt mä tiedän, miten tangolla voi mennä se jännästi. Ja noin voi tehdä mitään. Nyt Tony Hawksin hieno hyppy tulee. Arksi hakkeri, hullu makkeri. Havki. Se on Tony Hawk. Nyt Tony Hawksin hieno hyppy tulee. Hän tekee hienon Chrome-slipin. Tässä oli hänen hieno Chrome-slip. Siinä oli hänen perustemppunsa. Otetaan uusiksi. Jos mä tästä vetäisin... Noin stäkit vittu. Ota se. Oi, katsokaa muuta. Suckers. Ja nyt jos vaihtaisin leveliä. Otetaan. Full on. Otetaan full onko. Eikö ois pysynyt se full jutun? Tosi funny. Lienee riittänyt. Tämä siis. Miksi se nyt ei? No niin, veilas. Aina kun feilaa, niin pitää vaihtaa A happy place, a happy place, a happy place, a happy place. Joko. Vittu. Nääs. Vittu nääs. Vittu nääs. En jaksa ehkä sitä happy placea jaksaa. Ei jaksa. Se on surkea. Mä panon luot level. Juh. Ui. Pistäpä. Ei blablabla. Komio. Play park. Play park.